Joo, kiitos Jumalalle, että Jeesuksen veressä on tuo valtava voima tänäkin päivänä. Me jokainen meistä varmaan täällä olevista tänä iltana ja kaivataan Jumala uudistavaa voimaa ja Jumalan ilmestymistä ja Jumalan tekoja meidän elämässä ja meidän elämän kautta. Ainakin minä olen viime aikoina sitä kaivannut oikein syvästi ja on kysellyt Herralta, että mikä on se syy, että minkä takia niin vähän tapahtuu asioita, minkä takia niitä tapahtuu minun elämäni kautta. Ja se on sellainen kipeä asia, jota niin kuin Jumala edessä kyselee hyvinkin usein. Ja on rukoillut sitä näinä viime päivinä ihan erityisesti. Raamatussa puhutaan monista ihmisistä monilla eri kuvakielillä, kuvasanoilla, monenlaisilla vertauskuvilla. Siellä puhutaan ihmisestä lampaana ja mitä kaikkia siellä nyt on niitä semmoisia vertauskuvia. Mutta siellä puhutaan ihmisestä myös kivenä. Ja kun me ajatellaan sitä ensimmäinen Pietarin kirjan toisen luvun viidennessä jakeessa, Pietari sanoo näin, että ja rakentukaa itsekin elävinä kivinä hengelliseksi huoneeksi, pyhäksi papistoksi, uhraamaan hengellisiä uhreja, jotka Jeesuksen Kristuksen kautta ovat Jumalalle mieluisia. Ensimmäinen Pietarin kirje, toinen luku ja viides jae. Ja kun ajatellaan niin, että jokainen meistä on kivi, joka on tuolta maailman kalliosta lohkastu, niin meitä on täällä oikeastaan semmoinen kiviroukkio koolla tänä päivänä. Kivikasa. Eikö? Ei. Se on hyvin järjestetty. Mennään eteenpäin tässä sanassa, mihin mä tähtään. Hyvin järjestetty rakennus, totta kai. Siihen Jumala niin kuin tähtää rakennusta. Pyhä papisto, omaisuuskansa, Jumalan huone, elävistä kivistä rakennettu. Mutta silloin, kun meidät on sieltä tempastu, sieltä kalliosta, niin me ollaan oltu niitä kivimöykkyjä, kivilohkareita. Ja kun minä mietin sitä tilannetta omassa elämässäni ja seurakunnankin elämässä, sitä, että miksi tapahtuu niin paljon niin vähän asioita mun elämässäni ja mun elämäni kautta, niin mun ajatuksiini yhtä äkkiä Jumala laski sanat Daavidin viisi kiveä. Ja mä mietin, heräsin siihen, että mitä tämä tarkoittaa, mitä Jumala sinä haluat, mitä isä sinä haluat puhua minulle Daavidin viidestä kivestä. Ja mä oon sitä nyt sitten tässä muutaman päivän ajan ihan lukenut ja rukoillut. Tehän tiedätte, missä kohdalla Raamatussa puhutaan Daavidista ja näistä viidestä kivestä. Eli taustahan on se, että Daavid oli tullut sinne sotatantereelle tapaamaan veliä, tuomaan niille isän lähettämään ruokaa. Siellä oli filistealaiset toisen vuoren rinteellä, toisella puolella oli kuningas Saulin sotajoukot ja siinä keskellä oli laakso. Ne olivat siihen niin kuin asettuneet sotarintamaan ja sinne oli Daavid tulossa tuomaan velilleen isän lähettämiä terveisiä ja vähän kyselemään kuulumisiakin. Ja kun Daavid tulee sinne sotarintamalle, niin hän ihmettelee sitä, että siellä Israelin sotajoukot on hyvin hiljaa vetäytyneet sinne vähän niin kuin pelossaan ja ihmettelemään, vähän ihmeellisen näköisenä ihmettelemään sinne. Ja siinä kun Daavid sinne tulee, niin hän kuuloo melua ja hälinää ja hän pysähtyy kuuntelemaan siinä, että mitä tapahtuu, mitä täällä tapahtuu. Niin siellä nousee sieltä filistealaisten joukosta, nousee suuri mies ja Goljat ja tulo sinne haastamaan kaksin taisteluun, että
kuka on lähtenyt taistelemaan minua vastaan. Ja jos minä voitan hänet, niin sitten te palvelette minua. Ja jos hän voittaa meidät, niin sitten me ollaan teidän palvelijoina. Tähän tilanteeseen David tulee. Ja hän kuulosteli, että onko ketään, kuka lähtisi sotimaan. No ketään ei löydy. Se on ihan selvä, että iso mies vastassa ja vähän hätääntynyt sotajoukko siellä Israelin puolella. Ja niinpä David sanoo, että minä olen valmis taistelemaan tätä miestä vastaan. Siinä on käyty jo keskustelua, että mitä saa se, joka voittaa ja mitä kuningas on luvannut, joka voittaa tämän Goliatin. Ja siinä tätä keskustelua käydään ja David ilmoittaa, että minä olen halukas. No, Davidhan ei ollut sotilas, vaan hän oli paimen. Paimen poika, paimen. Ja siinä totta kai sanoo nämä sotilaat, veljetkin esimerkiksi, että mitä sinä nyt tänne tuut tätä sotaa katselemaan. Mene sinne, missä ne sun pienet lampaas on, mene hoitamaan sitä pientä lammaslaumaas. Mutta David on sitkeä. Hän sanoo, että minä lähden taistelemaan. Ja tämä tieto tulee Saulinkin korviin, kuningas Saulin korviin. Ja Saul estelee siinä, että eihän tämä ole ammattisotilas, ei ole koulutettu sotilas. Ei tätä voi päästää sinne sotimaan. Mutta sitten David kertoo, mitä hän on siellä paimenessa ollessaan tehnyt. Hän on voittanut karhu, hän on voittanut leijonan ja palvelijas on Jumalan voiman avulla pystynyt kohtaamaan monenlaisia vaikeuksia siellä paimenessa ollessaan. Ja niin, tämä Saul antaa luvan. Sinä saat mennä. Mutta sitten Saul pukee Davidin päälle omaan sotavarustuksensa. Hirveät kypärät, nämä haarniskat, kaikki nämä. Ja David, pieni mies siellä, niin yrittää sitoa vyötä ja miekkaa vyölle ja laittaakin siellä se halaahas siellä. Ei siitä mitään tullut. David sanoi, en minä voi näissä välineissä taistella. Ja niin hän riisuu pois. Kaikki Saulin varustukset. Saul, joka kuvasi maailmallista luopunutta kuningasta. Jumalalle tottelematonta kuningasta. David riisuu kaikki pois, ne on läjässä siinä. Ja David omissa paimenen vaatteissaan. Ja nyt kuulkaa lähtöön mielenkiintoinen juttu, minkä Herra minulle opetti. David lähtee sieltä Saulin riveistä. Lähtee kohti sinne filistealaisten joukkoa, sinne laaksoon. Ja David tulee sinne purolle. Purolle, ihanalle virtaavalle purolle. David etsii kiviä. Ei ihan tavallisia kiviä, vaan kiviä, jotka ovat siellä purossa. David olisi voinut, jos olisi kysymyksessä ollut mikä tahansa kivi, onhan Israelissa kiviä. Niin kuin me tiedetään, täällä on kiviä, Tohmajärvelläkin on kiviä. Niitä on tuolla ja on monenlaista mohkuraa ja puhkuraa ja vääntynyttä ja lohkaretta. Niitä on tuolla. Mutta David etsi määrätynlaista kiveä, määrätynlaisia kiviä. Ne kivet piti olla siellä purossa. Ne piti olla siinä virtaavassa vedessä. Siinä vedessä, joka huuhto pois kaikki sen lian siitä kivestä. Sekä virta, joka liikkuessaan hioi. Teki sileäksi, teki tasaiseksi, teki kauniiksi. Kaikki muhkurat oli tuo vesi huuhtunut pois pesyt. Pitkien aikojen kuluessa. Ja tiedätkö, me ollaan kiviä, jotka ollaan lohkaistu tuolta maailman kalliosta. Meidät on asetettu siihen Golgatan veriseen virtaan. Ja tuo Jeesuksen veren voima, se puhdistaa jatkuvasti meitä. Se puhdistaa meitä. Ja tuo pyhä henki, joka on siinä verivirrassa mukana, se hio meitä. Ja me ollaan Jumalan prosessissa, Jumalan työpöydällä, Jumalan työn alla. Ja Jumala hio tuo verinen virta, puhdistaa. Ja pyhä henki elämän kokemusta ja kohtaloiden tilanteiden kautta hio pois meistä niitä rösöjä, niitä särmiä, kaikkea sitä, mikä ei käy siihen tehtävään, johon Jumala on meidät kutsunut. Kutsu on annettu, jonakin päivänä meille jokaiselle on kutsu annettu ja koulutus alkaa. Kukaan ei ole valmis heti. David katselee sitä virtaa, siellä virrassakin on monia kiviä.
sielläkin on kiviä. Mutta ei hän ota ensimmäistä, ei hän ota toistakaan varmaan. Ottaa sieltä virrasta, nostaa kiveen tuon, koettelee ja kattelee sitä kiveä siinä. Olisiko tämä? Ei, tämä on vähän liian iso. Tämä on pantava takaisin virtaan. Se tarvitaan vielä pienennystä. Pienennystä tarvitaan. Ottaa toisen kiven, taas koettelee. Koettelee. Tässä. Okei. Taskuun. Sinne paimenlaukkuun. Ja mennään näin eteenpäin. Ajatelkaa. Me monta kertaa ajatellaan näin, ainakin minä. Että Jumala, eikö tämä koulutus jo riitä? Eikö tässä nyt ole ollut tätä? Ja mä oon ollut 40 vuotta uskossa. Nyt pitäisi ruveta jo särmät tulemaan kulunut pois. Pitäisi olla jo sillä tavalla niin, että kyllä tästä voidaan astua vaikka käyttöönkin. Että Jumala, ota nyt minut täältä jo täältä koetusten virrasta pois. Ja Herra sanoo, että pysy paikallasi. Vielä jatkuu. Kutsu on annettu ja tehtävä on eessä, mutta pysy paikallasi. Vielä on hiomista. Vielä on työtä. Mutta työ on tulossa. Pysy vielä hetken aikaa. Ja näin tämä prosessi jatkuu. Mutta kun se kivi siinä vaiheessa sitten, kun se on asetettu sinne laukkuun, niin mun tuli mieleen se, että kun se on nostettu sieltä virrasta, sieltä toisten kivien joukosta, jossa kivi kiveä hioo. Ihminen toistansa hioo. Se on otettu sieltä joukosta erilleen siihen tehtävään ja tarkoitukseen, mihin Jumala on se ottanut. Tarkoittanut, pistetty sinne laukkuun. Siellä on kukaan pimeää. Siellä on yksinäistä. Siellä muuttuu olosuhteet toisenlaiseksi. Oletteko koskaan kokenut sitä, että te olette yksin yhdessä toisten kanssa? Koette yksinäisyyttä, vaikka te olette siellä tietoisesti siellä Jumalan kämmenellä, siellä Jumalan koulussa, siellä Jumalan suunnitelmissa, niin te saatte kokea sydämessä, että minä olen niin yksin. Niin kuin psalmin tekijä sanoi, että miksi murehdit minun sieluni ja miksi olet minussa niin levoton. Ja kun minä tulin sinne suuren väkijoukon keskelle, ja siellä toiset riemuitti ja iloitsivat, niin minä koin sitä yksinäisyyttä. Minä olin yksin. Se on Herralle erotettu. Herralle, Herran käyttöön erotettu ihminen. Siellä kivi on nyt sitten taskussa, siellä laukussa. David, voin mä oikein hengessä näin, kuinka David siinä paimenen puvussaan, riisuttuna niistä Saulin aseen vaatteista. Laukussa on ne Jumala antamat aseet, se kivi siellä. Ja kivet siellä laukussa. David lähtee kohtaamaan Goljattia. Pieni paimen poika. Ei ollut kovin suuret. Naurettavaltahan se tuntui lähteä tämä David kohtaamaan sitä suurta Goljattia, jolla oli kypärät, hirveät varustukset. Ja niinhän se Goljatkin, se päästää nauruun siellä, että koirako minä, onko sinä tullut tuolla lailla sauvan kanssa minua vastaan. Ja pilkkas Davidia. Mutta Goljat ei tiennyt sitä, mikä oli se Davidin salainen ase. David ottaa askeleet sinne vastaan, sanoo, minä nousen sinua vastaan, Herran Sebaotin, Israelin sotajoukkojen päällikön kanssa. Jumalan nimessä minä nousen sinua vastaan, Goljat. Ja David ottaa muutama askele ja sitten pyöräyttää. Ja lops. Siellä oli kivi, joka oli hiottu. Siellä oli kivi, joka oli paimenen käsissä, joka oli käyttöön otettu. Ja kun se lähti liikkeelle silloin hetkellä, kun Jumala sanoi, että nyt on se hetki, niin Goljat kaatui.
ei tarvittu mitään muita aseita kuin se, että se kivi oli ollut siellä Golgatan verisessä virrassa, Pyhän Hengen voimassa. Se oli puhistettu, se oli hiottu, se oli valmis siihen tehtävään. Ja silloin kun Jumala otti sen käyttöönsä, niin piu, tulosta tuli. Siihen kaatuu Goljat. Eikä ainoastaan vaan niin, että kaatui siihen, vaan Daavid varmisti sen, että se myös kuoli. Daavid otti sieltä tämän Goljatin oman aseen, sen miekan ja tuhosi tuon Goljatin. Jumalan sanassa sanotaan niin, että vihollisen ne teot, ne pahat asiat, jotka meidän elämässä tapahtuu, niin ne Jumalan käsissä kääntyy voitoiksi. Ja tänä iltana mä jostain syystä haluan tätä sanoa. Pysytään siellä virrassa, jossa valitaan niitä kiviä. Annetaan Jumalan virran meitä hioa, puhdistaa. Ei pyritä pois sieltä virrasta, vaan ollaan siellä. Annetaan Jumalan työ meissä jatkua niin, että me ollaan tasaisia, me ollaan taipuisia Jumalan käsissä. Annetaan sen työ jatkua. Herra on antanut lupaukset, että Goljatit kaatuu. Ne kaatuu täällä Tohmajärvellä, ne kaatuu meidän henkilökohtaisessa elämässä, kun meidän elämä on koeteltu, kun se on Herran käsissä. Se ei tarvi olla suurta eikä mahtavaa, ei se tarvi olla varustettu maailman menolla eikä meiningillä niillä aseilla, joita tämä maailma käyttää, tai jota käyttää tämä Saulin kaltaiset Jumalalle uskottomat kuninkaat tai palvelijat. Vaan meidän aseemme ovat Herran kouluissa puhdistettuja, rakkauden voimalla varustettuja, ja me saadaan olla voittamassa. Ja Daavidilla oli 5 niitä kiviä siellä laukussa. Minkä takia niitä oli 5? 1 oli tätä Goljatia varten, mutta Raamatussa puhutaan, että Goljatilla oli 4 veljeä. Olisiko ne 4 ollut sitten niitä muita varten? Että meillä täytyy niitä aseita olla sitten kuitenkin käytössä. Kun vihollinen yhdestä, me selvitään yhdestä Goljatista, niin toinen Goljatti, Goljatin velipoika, on jo tulossa jossakin. Meidän on oltava aina valmiita, aina Jumalan käyttöön valmiita. Tähän me varmaan jokainen pyritään ja haluta, ainakin minä kaipaan sitä. Herra, tee työtäs, jatka työtä, anna armo minun olla sillä paikalla niin kauan kuin sinä minun tässä haluat olevan. Ja sitten kun sinun aikas on ottaa ja siirtää johonkin toiseen paikkaan tai toisiin tehtäviin, niin sitten, Herra, tässä olen, lähetä minut. Amen. Jumala siunatkoon teitä kaikkia.